Niin, tervetuloa Auksi-huutokauppojen seuraavaan myyntikohteeseen. Tällainen on huudossa, eli projekti Ford Escort, vuosimallia 9697, 1,2-litrisellä turbodiesellä. Mittari kertoo 97 000, että voi olla 100 tai 200, tuskin 300, 97 000. Auto tällaisessa kunnossa, mutta on kärsinyt konevaurion. Eli myydään projektiksi, myydään siinä kunnossa sellaisena kuin se on. Moottori on leikannut kiinni. Varusteet on kohtuullisen hyvät ja siisti on sisältä. Tuommoiset hienot kesärenkaat alla, alumiini Fordin alumiinivanteilla. Muulevat, eli 14 tuuman. 14 tuuman tota. Konehuone näyttää tältä ja sen verran, että täällä on tota noin loput osat on tuolla peräkontissa todettu, että nokkahina on päässyt leikkaamaan ja tehnyt sitten tuhojaan. Myöskin autossa on vähän tämmösiä peltikuhmia ja vaurioita. Teessä itse miehelle vielä askartelua tai sitten hyvää peli varaosiksi. Rullaava kori, että sen saa helposti vedettyä peräväynnun tai kuorma-auton päälle. Onko kyllä varsin siistiä, tästä näkyy sitten tämpi nokka-akseli. Nokka-akseli on siellä. Ei muuta kuin rohkeasti huutamaan tätäkin valioyksilöä.